Käsitellään tähän aluksi käsitteet typedef ja tietue, mitä ne tarkoittaa, ja tietuetaulukko. Eli tietueista kannattaa tehdä tietuetyyppejä, ja se tehdään tuolla typedefillä silleen, että määritellään uusi muuttujan tyyppi, ja sen tyypin sisällöksi annetaan se tietue. Eli se voi pitää se yksi muuttuja sisällään tietuetyyppisiä tietoja käytännössä sitten. Ja silloin meidän tietoiden käyttö tulee pikkasen helpommaksi. Me voidaan kohdella niitä niin kuin ne olisi muuttujatyyppisiä. Ja silloin tulee helpommin tavallaan tehtyä taulukoita ja parametrien välityksiä ja muita. Niin käytetään sitä. Ja mä näytän kohta tuossa esimerkin, mutta tässä kuitenkin niin kun on ajatuksena tosiaan takana se, että nyt pohjustetaan jo vähän seuraavan kurssin asioita. Tietueita voisi käyttää ilman typedefiäkin, mutta me käytetään nyt niitä tyypin kautta. Eli tietue on sellainen kokoelma tietoja, jotka tulee yhden muuttujan nimen taakse. Ja siellä voi olla useita eri tietoja, vähän niin kuin, muuten vähän niin kuin taulukossa, mutta niitä ei tarvitse olla kaikkien samantyyppisiä. Eli me aloitetaan tällainen tietojen määrittely sillä typedef-avainsanalla, eli sanotaan, että me tehdään tästä nyt uusi tietotyyppi käytännössä. Ja mikä sen tyypin sisältö on, niin se on tämmöinen struct, eli tietue. Aaltosulkeissa tehdään joitakin muuttujia sille, ja sitten annetaan yhteisnimi sille tietuelle. Se voi olla mitä vaan, mitä me itse halutaan. Mä käytän nyt tuolla tuommoista tietuesanaa sille, niin kuin myös tyypin nimen. Sitten täällä voisi olla jotakin näitä kenttiä. Mä oon pistänyt sinne nyt 3 tietoa tuonne tietueeseen, eli siellä on merkkijono. Car M-jono 20 paikkainen. Sitten siellä on kokonaislukunumero ja reaaliluku R-luku. Ja kun me tehdään tästä tietueesta yksi muuttuja, niin koska me ollaan käytetty sitä typedefiä, niin me voidaan kirjoittaa vaan se tyyppi sille tietuelle, että okei, nyt tämän muuttujan tyyppi on tuo tietue ja sen muuttujan nimi on nyt tässä tapauksessa tuo jokin. Periaatteessa me voitaisiin tässä vaiheessa jo laittaa jotakin tietoa sisälle tuonne tietojen kenttiin. Eli tietojen kenttiin viitataan aina jokin piste, tai se muuttujan nimi piste kentän nimi. Eli jokin piste numero viittaa tuohon. Ja jos me tehtäisiin joku toinen tietoe, tyyli vaikka tietoe joku muu, niin sille voitaisiin sitten sanoa, että joku muu piste numero on 235 vaikka. Eli yksittäisellä tietueella on sitten, niin kuin, tai tällaisella tietuetyyppisellä muuttujalla on sitten omat muistipaikkansa näille jokaiselle muuttujalle tai jokaiselle kentälle. Merkkijanoon tuolla kannattaa sitten käyttää strcpy:tä, eli stringcopy-funktiota, minne kopioidaan ja sitten merkkijano, mikä sinne kopioidaan. Ja tuo viimeinen kenttä ihan samalla periaatteella kuin tuo ensimmäinen. Ne tiedot siellä sitten elää omissa muistipaikoissaan, mutta niihin päästään sen muuttujan nimen kautta ja pisteoperaattorilla. Ja tosiaan niitä ei tarvitse olla samantyyppisiä keskenään sitten niiden kenttien. Kun meillä on se yksi tietue, tässä on nyt tuo sama, niin mehän voidaan käyttää tätä tietotyyppiä myös taulukon tietotyyppinä, eli me voidaan tehdä taulukko, joka sisältää näitä tietueinstansseja tai tietuekopioita. Ja me tehdään se ihan normaalisti taulukko
määrittelyllä, eli annetaan taulukon elementtien tyyppi, nyt se on tuo tietue. Sanotaan sille, että mikä sen taulukon nimi on ja kuinka monta paikkaa siinä. Ja nytten tämä yksi jokin tietue voidaan asettaa tuohon tietuetaulukon indeksipaikkaan 0 ihan normaalilla taulukkoasetuksella. Ja miksi jää vain yhteen, kun me voidaan tehdä useampiakin näitä tietoita siihen taulukkoon. Tämä nytten käy täyttämässä tämän taulukon muut paikat sitten ja luo uusi tietuefunktio. Nytten vaan käsittää sen äskeisen jokaisen tietueeseen tietojen kyselyn sitten siihen yhteen lisättävään tietueeseen ja sitten se pistetään aina tuonne vuorollaan eri paikkaan. Ja kuten huomaatte, niin nyt me pystytään aika tehokkaasti käsittelemään monia tietueita tai monia tietoja niin kuin yhden taulukon kautta, koska se yksi taulukko voi pitää nyt monipuolista tietoa aina yhdestä tapauksestaan niin kuin yllä. Ja jos me halutaan tuolta lukea jotakin, tässä vaikka printtilauseen yhteydessä, niin me voidaan käyttää sieltä vaikka nytten, otetaan tuo keskimmäinen alkio, tietoetaulukko indeksipaikasta 2, ja sieltä piste M-jono, sieltä tulee merkkijono, se tulostetaan tuossa ensimmäisessä prosentti S:ssä. Sitten tietoetaulukko indeksillä 2 piste numero, viittaisi niin kuin tuohon tietopaikkaan. Kokonaisluku, se tulostetaan tuolla prosentti D:ssä. Ja sitten viimeisenä tietoetaulukko 2 R-luku menee tuonne viimeiseen prosentti LF:ään. Ja nuo käytännössä nuo taulukko, indeksi, piste, joku kenttä on sitten ihan yksittäisiä tämmöisiä tietopaikkoja muuttuja käytännössä sisällöltään, mutta sinne päästään vaan niin kuin tuolleen vähän pitempää kautta, jolloin nämä kolme eri tietoa aina ryhmittyy johonkin yhden kokonaisuuden alle, mikä on joskus hyvinkin käyttökelpoinen tilanne. Sitten voitaisiin oikeastaan katsoa tuommoinen koodiesimerkki näistä tietoista ja tietoetaulukon käytöistä. Ja otetaan se meidän ohjelmointitehtävä 59. Ja katsotaan, mitä täällä pitää tehdä. Eli kirjoita ohjelma, joka tallettaa tietoa jääkiekkojoukkueista. Ohjelma kysyy ensiksi käyttäjältä joukkueiden määrää ja sen jälkeen jokaisesta joukkueesta luetaan seuraavat tiedot, eli joukkueen nimi, voittojen määrä, tappioiden määrä ja ohjelma lukee tiedot ja tallettaa ne tietueeseen. Sitten ohjelma lajittelee sen listan joukkueiden voittojen ja häviöiden perusteella, eli voittojen määrä minus häviöiden määrä ja tulostaa tiedot paremmuusjärjestyksessä tuolle muotoiltuna. Järjestelyyn voit käyttää erillistä funktiota, josta malli on annettu tehtävän 62 yhteydessä, mutta muokkaa sitä tähän tehtävän tarkoitukseen. Ja se näkyy täällä se lajittelufunktio. Tämä lajittelee kokonaislukutaulukon ja nyt kun me käsitellään tietoita, niin meidän pitää käsitellä se sitten tietoetyyppisenä taulukkona. Eli tämmöinen. No, lähdetäänpä tekemään. Mä oon jo pikkasen aloittanut tätä silleen, että mä oon ottanut tänne vaan nämä meidän apufunktiot mukaan. Eli tutut luen merkkijono ja luen roskat. Muuten tää on ihan included std ja std lib ja string h. Return 0 tietenkin tuolla vielä pitää olla. No, sitten me voitaisiin lähteä tekemään ensiksi se tieto, koska siihen tämä kaikki niin kuin kulminoituu loppujen lopuksi. Ja nytten huomatkaa, että tietue tehdään tänne maini ulkopuolelle. Ja se ei ole silti globaali rakenne, koska tämä on tavallaan määrittely samalla tavalla kuin funktion määrittely, mutta sen sijaan, että tämä määrittelee toimintaa, niin tämä määrittelee tiedon rakennetta. Ja tehdään tähän nyt sitten vaan type def struct. Ja loppuun annetaan
mä annan tässä vaiheessa tämän, että tämän nimi on joukkue. Ja käytän tuommoista, että alaviiva T, että se, muistan tuolla sitten, kun käytetään sitä tyyppinä, että se on tietuetyyppi. Ja tänne nytten piti antaa ne kolme tietoa, eli car, nimi. Ja kuinka pitkä tämä nimi on, no sille voi antaa joku mitta, mutta mä käytän nytten täällä tuolla defineä, että saadaan se saman tien kaikkialle suunnilleen saman mittaisena. Nimen pituus. Ja annetaan sille nyt vaikka 50 mitaksi. No. Sitten sille piti antaa tiedot voittojen määrästä ja tappioiden määrästä. Int voitot ja int tappiot. Ja koska näiden yhteenlasketun tai vähennyslasketun, miten sinun haluaa ilmaista, määrän mukaan tätä pitää lajitella, niin tehdään sitä lajittelua helpottamaan tänne vielä omaa kenttänsä int nettosumma vaikkapa. Periaatteessa tämä on nyt tuo voittojen määrä miinus häviöiden määrä. Ja pistetään kommentiksi tuohon noin. Ja siinä on meillä nyt tieto. Käytännössä se on vain lista muuttujia, joille on annettu oma kattonimi. Ja siis se määritellään nuo tuossa vasta jälkeenpäin. Sitten lähdetään tekemään mainia. Ja ideana on, että kysytään joukkueiden määrä, tehdään joukkuetaulukko ja kysytään siihen sisällöt. Sitten lasketaan tulokset, eli tehdään ne miinustukset sun muut siellä niille joukkueiden lopputuloksille siinä sarjassaan. Sen jälkeen, kun meillä on laskettu se sijoituksen määräävä tieto, niin me voidaan lajitella joukkueet ja lopuksi tulostetaan tuloslistaus. Ei tämän monimutkaisempi päätason algoritmi. Joukkueiden määrälle me tarvitaan muuttuja. Joukkue LKM. Ja sitten veikkaisin, että me jossakin vaiheessa tarvitaan meidän vanha tuttu int i jotakin silmukkalaskuria varten. No, sitten silmukointia sille, että me tehdään se kysymys siitä, että kuinka monta joukkuetta me käytetään, niin tehdään vaikka do while-illa nyt. Ja printti ensiksi. Montako joukkuetta? Ja meillä on nyt lue merkki, jona apufunktio. Me oltaisiin voit ottaa tietenkin myös lue kokonaisluku, mutta scanfi käy tässä vaiheessa vielä ihan yhtä lailla. Prosentti D ja joukkueen lukumäärään kysytään sitten tietoa. Lue roskat tässä vaiheessa varmuuden vuoksi. Ja katsotaan, että jos joukkueen lukumäärä on pienempi kuin 1. Tämä on nyt vaan tämmöinen, että meillä ei ole mitään järkeä kysyä vaan yhtä tietoa ja lajitella sitä. Niin annetaan sille käyttäjälle virheilmoitus, että liian vähän. Yritä uudelleen. Ja while joukkue LKM on pienempi kuin 1. No, niin jo, tuossa on pienempi kuin 1.
Periaatteessa se voisi olla pienempi tai yhtä suuri kuin yksi, mutta lähetän nyt, että ei hyväksytä nollaa joukkuetta. Yhdellä lähetään liikkeelle. Mutta tämän jälkeen meillä nyt on mahdollisuus sitten käyttää tuota joukkue LKM-muuttujaa määrittelemään se joukkuetaulukko ja sen koko. Tehdään joukkuetaulukko ja nytten sen tyyppi on tuo joukkue T. Ja taulukon nimi voisi olla vaikka joukkueet tai joukkuerekisteri tai mikä se nyt on, joku kuvaava nimi aina. Ja joukkueen lukumäärä LKM on sen taulukon koko. Sen jälkeen lähdetään kysymään jokaiseen näistä taulukon paikoista sisältöä. Ja Illä ajattelin lähteä sitä taas indeksoimaan. I on pienempi kuin joukkueen lukumäärä. Ja I plus plus on tietenkin yksi kerrallaan. Ja joukkueet on nyt taulukko, niin me voidaan indeksoida sitä ihan normaalisti ja sijoittaa sinne jotakin. Ja tähän nyt pitäisi olla se uusi tietue, mutta yksinkertaistuksen vuoksi siis tässä mainin osalta, niin tehdään vaan tähän funktiokutsu. Lue joukkue. Ja annetaan sinne parametriksi tuo i, kuinka monessa joukkue se on. Saadaan joukkueelle numerot sitten saman tien aluksi tehty. No joo. Sillä ollaan hoidettu nyt tuo tiedon pistäminen tuonne taulukkoon. Tulosten laskentaan sama idea. Lasketulokset. Me annetaan sille ne joukkueet ja joukkueiden lukumäärä parametriksi. Kuten huomaatte, tätä voidaan jatkaa ihan samalla tyylillä. Tehdään lajittelee joukkueet. Joukkueet. Joukkueen lukumäärä. Ja yllätys tulostuskin pystytään tekemään samalla tavalla. Annetaan nyt tulosta tulokset nimeksi ja samat parametrit tännekin. Ja siinä meillä on maini. Eli jossakin vaiheessa siellä on tullut monelle niin kuin kotitehtävissä ja ohjelmointitehtävissäkin sellaista, että ei oikein osata tai haluta käyttää funktioita ja yritetään tunkea kaikki toiminta sinne mainiin, mutta jos sitä lähtee tekemään tällä periaatteella, että tekee toiminnoille omat funktiot periaatteessa tuollekin, niin no joo, siellä on luen joukkue tuollakin, niin me saadaan tämä ohjelman perusrakenne hyvin paljon yksinkertaistetummaksi, ja me pystytään keskittymään nyt tästä eteenpäin näihin yksittäisiin tai toimintoihin sitten ilman, että tarvii miettiä muita asioita tässä samaan aikaan, missä mennään. Joo. Ja lähdetään tuosta, helpointa ehkä tässä järjestyksessä lähteä, eli tehdään tuo luejoukkueet ensiksi. Tämä nyt pitää palauttaa jotakin, mitä pistetään tuonne joukkueet taulukkoon, ja koska joukkueet taulukko on tyyppiä joukkueet T, niin meidän pitää palauttaa sieltä funktiosta joukkue T-tyyppinen tieto. Ja tämä oli kilpailunumero, tämä parametri, minkä se funktio saa. Ja nyt tehdään tähän alkuun se väliaikainen tietue, joka sitten kerää täällä ne joukkueen tiedot, ja joka palautetaan sitten tuonne pääohjelmaan.
joukkue temp vaikkapa. Ja loppuun. Tässä vaiheessa mä yleensä tykkään antaa sen returniarvon suoraan, koska silloin tämä ei unohdu. Ja muista, että okei, nämä kaksi liittyy toisiinsa. Loppu tästä funktiosta on periaatteessa, että printtaa kehote, kysy tieto, sijoita se sinne temppitietueen kenttään. Ja oikeastaan siinäpä kaikki. Anna, prosentti D, joukkueen nimi, ja tämä ottaa sitten tuon kilpailunumeron tuohon parametrikseen. Olikos täällä nyt, että se, joo, se lähtee nollasta tuo I, eli tehdään tuohon tulostukseen vaan tuo. Plus ykkönen sitten mukaan, että se tulostaa ensimmäiselle ykkösen ja näin. Luen merkkijono. Ja nyt kun me halutaan lukea se tuonne tempin siihen kenttään, niin me voidaan kirjoittaa tuo temp.piste ja saadaan tässä editorissa, nyt ainakin tässä editorissa saadaan vaihtoehdot näkyville. Ja merkkijonoina me halutaan tuo nimi tuohon tiedoksi, ja se oli merkkino tuolle. Ja nytten, koska tämä meidän luen merkkino kaipaa sen merkkinon mitan, niin meillä oli siellä definessä se nimen pituus nytten määriteltynä, niin käytetään sitä. Sama juttu noille kahdelle muulle tietojen kentälle. Sitten tehdään vai scanfilla taas tämä prosentti D-lukeminen. Ja nytten kun se on, vaikka se on tuolla tietuessa se voittojen määrä, voitot, noin, niin scanfilla kun luetaan, niin muistetaan antaa sinne se address of operaattori, eli et-merkki. No. Ja lopuksi sitten vaan tehdään tuo puskurin tyhjennys varulta tuohon. Ja tällä koodilla meidän pitäisi saada sitten tietoon yhden joukkueen nimet, voittojen määrät ja tappioiden määrät, pistettyä ne tuohon temppitietueeseen ja palautettua se, jolloin täällä tämä for-silmukka pistää ne tänne joukkueet taulukkoon. Ja tuossa. Eli se pitäisi olla nytten siinä. Paitsi että koska se on funktio, niin meidän pitää tehdä tänne vielä tämä esittely. Ja nytten huomaatte, että koska me käytetään tässä tuota joukkuetta T-tyyppiä, niin siksi mä pistin tämän typedefin tänne näiden prototyyppien ylle, että se tiedetään, että hei, kun paluarvo on tuon tyyppinen, niin me tiedetään, mikä se tyyppi sitten on. Okei. Jatketaan. Sitten lasketaan tulokset. Ja tehdään se void-tyyppisenä ja joukkue T-tyyppinen. Nyt kun se on taulukko, niin se voisi käyttää taulukkona tai pointerina. Mä käytän nyt tässä tapauksessa tuota pointeria ihan vaan harjoituksen vuoksi. Ja otetaan tuohon vaan tuo LKM sitten tiedoksi niistä joukkueen määristä. Int i on 0. Ja koska meillä on taulukko kyseessä, niin
arvasitte varmaan, että jonkunnäköistä silmukkaa siellä ruvetaan tekemään. Ion 0, ion pienempi kuin LKM, ja I kasvaa yhdellä per kierros. Ja nytten koko tämän funktion ajatus on vaan, että tehdään sinne joukkueet taulukon sen hetkiselle tietuelle ja sen nettosummakentälle laskutoimitus, joka on se saman tietueen voitot, kentän arvo miinus saman tietueen tappiot, kentän arvo. Eli vaikka ne tiedot on siellä tietueissa, niin me voidaan käyttää niitä ihan niin kuin ne olisi tavallisia muuttujia, kunhan me vaan tiedetään, mistä tietuesta ne on, ja käytetään sitä pistenotaatiota sitten tuossa. Se ei ole sen kummosempi funktio. No, sitten tuo lajittelu, se on vähän työlämpi, mutta meillähän oli siihen valmista koodia, ainakin kokonaislukutaulukon lajittelussa. Niin tehdäänpä se tähän sitten seuraavaksi. Se on void-tyyppinen, koska se vaan muokkaa niitä sen taulukon sisältöä niin kuin osoiteparametrin kautta, joka on nyt tuo joukkuetteen samalla tavalla kuin tuossa äskenkin. Ja annetaan sille nyt vaihteluboksi n tuolle joukkuetten lukumäärälle nimeksi. Ja katsotaanpa se koodi nyt sieltä, miten se meni. No, tuossa oli annettu n, niin siksi nyt tuossa äskenkin otettiin n. Int temp, int paikka, int ij. Ja nytten pitää ymmärtää vähän sitä, että mihin näitä muuttuja käytetään. I ja J, indeksimuuttuja. Okei, ne on int-tyyppisiä. Paikka, sekin on indeksitieto, koska se voi olla sama tai eri suuri kuin I, joka oli indeksointi. Mutta sitten tuo int-temp on sisältöä, koska sinne otetaan tietoa taulukko indeksillä paikka. Niin tuo tieto meidän pitää nyt hoksata muuttaa siihen joukkue T-tyyppiin. Mä otan tämän tuohon näköiselle itselleni. Ja lähdetään kirjoittamaan sen perusteella sitä koodia nyt sitten. Eli joukkue T-tyyppinen temppimuuttuja, int paikka, int i ja j. Sitten tehdään for silmukka. I on 0. I on pienempi kuin n. Ja i menee yhdellä eteenpäin. Oletetaan, että se paikka tai tieto on oikeassa paikassa aluksi. Elikkä otetaan tuo i-arvo muuttujaan paikka. Sitten lähdetään etsimään toisella for-silmukalla. Siksi meillä on tuolla tuo j mukana. I on 0. Eiku, j on i plus 1. Eli lähdetään niin kuin i-tä seuraavasta paikasta katsomaan, että onko siellä joku parempi vaihtoehto tuolle paikka tiedolle. Ja jos joukkueet taulukon J nettosumma on suurempi kuin joukkueet
ottelussa. Joukkueet paikka oleva nettosumma. Tähän mä oon taas tuossakin häröillyt. Eli joukkueet indeksillä J nettosumma ja sitten nettosumma tulee tuo, että se ei tule tuon indeksisissä. Noin, nyt vaikuttaa vähän järkevämmin. Niin vaihdetaan tuossa sitten se, siihen paikkatietoon tuo J-arvo. Eli tehdään tähän vähän kommentointia. Oletetaan, että oikea tieto on jo paikassa I. Ja sen jälkeen varmistetaan, pitääkö oletus paikkansa. Ja tuossa tapauksessa sitten, että oletus ei pitänytkään paikkaansa. Eli tällainen perusajatus, että tehdään olettamus ja lähdetään tavallaan haastamaan tai hakemaan sitä, että pitikö se olettamus paikkansa. Ja jos ei pitänyt, niin vaihdetaan arvoja noille tuonne tavallaan paikkamuuttuja, mikä pitää sitä sillä hetkellä isointa, pienintä, mihin suuntaan tämä nyt sitten aina halutaankin lajitella, niin sitten pidetäänkö siellä sitten sitä, missä on isoin nettosumma vai pienin nettosumma tietoa tuossa paikkamuuttujassa. Noin. Sitten katsotaan, että pitääkö vaihtaa paikkoja. Eli jos paikka on nytten eri suuri kuin tuo I, eli jos periaatteessa jos täällä käytiin siis, niin tehdään tämmöinen pieni paikkojen vaihtoralli. Temppi muuttujaan otetaan nytten sieltä joukkueet taulukon paikka indeksistä tietoe. Vähän niin kuin väliaikaiseen muistiin, minkä jälkeen siihen paikka-indeksillä olevaan kohtaan pistetään sieltä joukkueet I-paikasta löytyvä tietoe, ja sen jälkeen joukkueet I-kohtaan pistetään se, mikä otettiin aluksi tuohon temppiin talteen. Eli käytännössä vaan niin kun tietoet taulukon kohdasta paikka ja I vaihtaa keskenään paikkaa, mutta me käytetään sitä toista tuolla tempissä, että tässä vaiheessa, kun me kirjoitetaan toinen siihen toisen paikalle, niin meillä ei tietoa pääse häviämään. Ja siinä on tämä koko lajittelualgoritmi. Jos tämä tuntuu vähän hankalalta käsittää, niin voi ottaa vaikka semmoisen muutaman paikan mittaisen taulukon, piirtää sen vaikka paperille ja miettiä niin kuin vaihe vaiheelta, että miten tuo lajittelu sitten siinä tapahtuu. No, sitten on kaikki muut tehty, paitsi tuo tulosten tulostaminen. Ja tietenkin tämä, mikä multa meinaa aina unohtua, eli funktion esittely tuolla prototyypeissä. Mutta joo, siis tulostukseen. Tulostusfunktio, niin kuin monet, on void-tyyppinen. Ja se saa parametreikseen nuo samat joukkueet, T-joukkueet, int n.
Ja jos huomaatte, niin vaikka täällä lasketuloksissa meillä on jo se tavallaan runko sille funktiolle olemassa, miten me käydään jokainen taulukon alkio läpi. Voitaisiin ottaa tuosta ja muokata, mutta koodi ei ole niin pitkä, etteikö sitä voisi kirjoittaa sitten alusta alkaen uudestaankin, niin saadaan tähän vähän toistoa ja harjoitusta. Print. Ja tehdään tähän nyt. Täällä oli se annettu se muoto. Otetaanpa tuosta tuo ja tehdään se tähän malliksi. Ne kaikki alkaa samasta kohtaa. Noin. Ja käytännössä me voidaan tästä melkein ottaa vaan tälle ja copypastetta nuo. Ja nytten huomataan, että tuohon kannattaa ottaa nuo välilyönnit mukaan, mutta meidän ei tarvitse ottaa täällä lopussa olevia välilyöntejä. Niin päästään vähän vähemmällä kirjoittamisella. Ja tuo rivi näyttää olevan samoja, niin otetaan tuosta tuo ja käytetään hyödyksi äsken kirjoitettua tulostuskoodia. Ja sen jälkeen käydään vaan nytten tuo jokainen taulukon kohta läpi tai yksitellen. I menee 0:sta n:ään vaille 1. Ja sitten tehdään printtilause, joka ottaa tuosta tuon prosentti d, eli se on tuo numero ja piste. Sitten tulee sana joukkue ja kaksospiste. Ja sitten tulee jonkun verran tyhjää ja joukkueen nimi. Eli prosentti s ja mä nyt tiedän, että se on 15 merkkiä sille kokonaistilaa. Tuohon noin. Ja tilanne prosentti D voittoa ja prosentti D tappiota. Joo. Sitten ruvetaan katsomaan, mitä tänne tulostetaan, eli prosentti D oli tuo ensimmäinen toinen joukkue, eli tänne tulee nytten i+1, ihan vaan siksi, että saadaan se sijoitusjärjestysnumero. Sitten toinen tieto oli tuo joukkueen nimi, joukkueet taulukosta, i-kohdasta, piste ja nimikentän tieto. Kolmas oli sitten tuo voittojen määrä, eli nytten samalla tavalla tuosta joukkueet taulusta otetaan tuo voitot ja sitten vielä se viimeinen tieto, eli joukkueet i ja tappiot. No. Ja periaatteessa siinäpä se. Voidaan tehdä tuon vähän tyhjää tulostusta loppuun, mutta muuten pitäisi olla tuossa. Ja okei, siellä on nytten luettu joukkueet, laskettu tulokset, lajiteltu joukkueet ja tulostettu tulokset. Otetaanpa siitä vielä tuo esiin. Tuonne mukaan. No. Ja
Sen pitäisi olla siinä. Nyt en seuraa aina tämä jännä juttu, että kun on koodattu koko ohjelma ilman, että ollaan kertaakaan käännetty välissä, niin kuinka monta typoa ja syntaksivirhettä sinne on päässyt. Siellä varmasti niitä on. Jep. Incompatible types on assigning to type joukkue. Struct anonymous from type int. Nyt menee mielenkiintoiseksi. Joukkue T, luo joukkueet. Ja mulla on tällä luo joukkue. Justi se on näin. Katsotaanpa onnistuisiko nyt paremmin. No niin, sillähän se meni. Ja ajetaan montako joukkuetta. Anna ensimmäisen joukkueen nimi. Oulun Kärpäthän se on varmaan mikä täällä monella on kiinnostava joukkue. Joukkueen voitte määrä 5 ja tappioiden määrä vaikka 6. Toisen joukkueen nimi. Sitten annetaan toisia joukkueita tänne ja 6 voittoa ja 5 tappiota. Ja nyt se osaa tulostaa ne tuonne oikeaan järjestykseen. Näin. Sitten voidaan katsoa, että mitä tämä tehtävä tuppaa sanomaan täällä tarkistimella. Mitä se täältä sitten sanoo? Otetaan tuosta copy ja paste. Talletetaan ja pistetään testeriin ja meni läpi. Tuommoisella nytten koodilla voidaan tehdä tämmöinen taulukollinen tietueita, lajitella se ja tulostaa sitten järjestykseen, jonka mukaan se on lajiteltu.